Jos sä tilat mun kanava ja tykkäät tästä videosta, niin nipsus tulee taas iloinen. Jou jou joulupukki ja tervetuloa uuden videon pariin tänään sitten. Kuten ehkä otsikosta jo, niin aiheena on maailman suurimmat ihmiset. Ja mulla olisi teille yksi tehtävä nimittäin. Kerro tuolla kommenteissa, että kuinka pitkä sä oot. Mä oon 188, jos jotain kiinnostaa. Mennään aiheeseen. Dalip Singh Rana. This Indian wrestler, better known as the Great Kali, has suffered from acromegaly for many years. This disease is responsible for the excess hormone removed from his pituitary gland. One of the possible symptoms is an uncontrolled increase in size, which never ceases. That's why the Great Kali's height is 221 centimeters. However, the giant, whose real name is Dalip Singh Rana, decided to make good use of his peculiarity. From an early age, he began to work out, which later earned him two titles of Mr. India and a position in the country's elite police force. Fiksu kaveri. Jos on vähän liikaakin hormoneja, niin hei, pistetään ne töihin. Tehdään kunnolla duunia, treenataan paljon nuoresta iästä asti ja no, tässä te näette sitten lopputuloksen, että kaverista on tullut niin pituuden kuin myöskin lihasmassan puolesta aika valtava ja menestyksekäs myöskin. In 2006, the bodybuilder received an invitation to perform in the legendary WWE wrestling promotion. He's also the first Indian to win the World Heavyweight Championship in WWE history. Sanotaanko vaikka niin, että mä en ehkä haluaisi kohdata tollasta kaveria pimeällä kadulla. Okei, tuskin toi tekisi mitä, en mä usko, että se ihan muutama mua alkaisi hakkaa. Mutta toi on niin valtava, niin kyllä siinä vähän pelästyisi vähemmästäkin. Of course, on his path to success, the Great Kali had to overcome many challenges. It was very hard to find a good coach and training equipment for a man of his size. I'm gonna take a piss. Also, the athlete had to spend a huge amount of money to stick to a certain diet. Dalip says that due to active training and the huge size of his body, he had to eat 5 whole chickens and about 40 eggs a day. Jää tämä ruokavalio, mutta siis toi pingismaila ton kaverin kädessä. Ei pingismaila muutenkaan kovin iso, mutta se näyttää joltain pikkuselta. Vähän kuin mulla olisi linssisuoja kädessä, niin se näyttää about samankokoiselta toi pingismailla. Ehkä jopa pienemmältä. Hei, eiks toi mene jo pikkusen yli? Ihan oikeesti, joku roti. Neil Fingleton. The most dedicated Game of Thrones fans will remember how in the 4th season of the series, the giant Mag the Mighty tears off the outer door of Castle Black with his hands. The person who played this role didn't use stilts, neither was computer graphics involved. This guy's name is Neil Fingleton, and he's the tallest actor in the world. Jos jotain hyötyä pituudesta on, niin molempiin suuntiin, jos on tosi pitkä tai tosi lyhyt tai ylipäätään jollain tavalla reilusti massasta poikkeava, niin usein näillä on paikkansa elokuvissa ja sarjoissa, niin kuin tässä Game of Thronesissa. Mä en siis Game of Thronesia katsonut muuta kuin just joku vähän reilu 3 kautta, ja tää puhui, että oli 4. kaudessa jossain jaksossa, niin en tiedä kyseistä tapahtumaa. Se on semmoinen sarja, mikä mä haluan katsoa joskus alusta loppuun vielä, mutta se jäi aikoinaan. Mutta siistii nähdä maailman pisin näyttelijä. Yao Defen. The story of Yao Defen from China is a little more tragic. The girl was born in 1972 and was an ordinary child. Her weight was 2 kilograms and 800 grams, which is not that much for a newborn. But several years later, the girl suddenly started growing by leaps and bounds. By the age of 11, she was almost 190 centimeters tall. Jessus, toi pyörä näytti pieneltä. 11-vuotiaana lähes 190 senttimetriä. Kuvitelkaa nyt, ala-asteen luokkakuva. 11-vuotiaana ollaan 5- vai 6-luokalla, no kuitenkin ala-asteella siinä. Ala-aste pikkuhiljaa loppumassa. Sitten luokkakuvan aika. Siinä menee ne kaverukset, mitä ala-asteikäistä, joku 100, tai niin kuin 5-6-luokasta, kuinka pitkiä, no 120, 130, 140 senttiä, ehkä jotain tuota luokkaa, en mä tiedä. Jos te tiedätte paremmin, niin kertokaa. Mutta siis kuitenkin, ne on saatu sen niinku riviin, niinku fiu, yksi on vähän pidempi, yksi on vähän lyhyempi ja tälleen, mutta se on suht tasainen rivi kuitenkin. Sitten tulee tää kaveri. Opettaja on siellä 180, 170, jotain semmoista, se on tää niinku, ja sitten 11-vuotias tyttö, se on niinku jossain täällä. Niin, okei, luokkakuva on varmaan pieni murhe tässä vaiheessa, mä ymmärrän, sillä ei oikeasti mitään merkitystä, mutta siis
mietin vaan, että mitenköhän tämä mahtaisi, tai miten osataisi mahtumaan saman luokkakuvan silleen, että siltä näkyisi pääkin oikeasti sieltä. Ehkä sen pitää istua saman aikaan kuin muut seisoo tai jotain vastaavaa. When Yao's parents went to the doctors, it turned out that there was a pituitary tumor in the girl's brain, which caused her to suffer from gigantism. The development of the disease could have been partially halted after expensive surgery, but the family simply didn't have that kind of money. After Yao turned 18, it was time to decide what to do with future life. Some companies and coaches tried to make her an athlete, but with no success. She was too weak for her height. In addition, the Chinese woman couldn't read or write, so she began to earn money by traveling with her father and speaking to the public. In 2002, the girl could finally afford the surgery, thanks to a fundraising campaign on British television, and she stopped growing. Vaikka mä nyt tässä vähän vitsailinkin tästä pituudesta ja tälleen, niin silti toi on tosi ikävä tilanne varmasti tuossa vaiheessa, että häneltäkin löydettiin kasvainaivoista, mikä sitten aiheutti tätä valtavaa pituuskasvua, ja eikä osannut myöskään lukea tai kirjoittaa, niin, niin oli tulevaisuus vähän vaikeeta. Sitten saatiin kuitenkin massit kasaan leikkaukseen, ja katsotaan, että mitä tässä vielä tapahtuu. No, ei kovin hyvin valitettavasti, että ilmeisestikin se kasvain alkoi uudestaan levitä ja... All this time, Yao felt very depressed and alone. But then, she met Zhang Junkai, one of the tallest people in the world, with a height of 242 centimeters. The meeting, which took place in the hospital, made the girl really happy and gave her hope and strength. Vihdoin jotain onnellista. Alas, in 2012, Yao died, as she couldn't afford proper treatment. Mutta valitettavasti hänkin menehtyi sitten lopulta kuitenkin. Mutta toivottavasti eli ainakin elämänsä viimeiset hetket onnellisena, kun hän tapasi yhden maailman pisimmistä ihmisistä. Kuka olisikaan parempi kumppani vaikkapa hänelle kuin toinen tämmöinen vastaavanlainen jätti. Se on just näissä vähän ikävää, että yleensä jos sä kasvat noin valtavaksi, niin siinä taustalla on joku sairaus ja yleensä näiden ihmisten elinikä ei ole kovinkaan korkea. No sitten seuraavaksi on ainakin mulle tuttu kaveri entuudestaan, nimittäin tässä on maailman pisin koripallopelaaja, tämä mies siis. Mutta oikeastaan tämä ennätys, mistä puhutaan tässä, mikä tässä on taustaklippiäkin Guinnessin ennätyskirjan pääsi, niin on tehty hänen vaimonsa kanssa, nimittäin kaksikkona he ovat maailman pisin pariskunta. Yli 400 senttimetriä pitkä. Ja ei tämä nainenkaan mitenkään lyhyt ole. Totta kai se näyttää tämän rinnalla aika lyhyeltä, koska kuka tahansa näyttäisi, mutta esim. Tässä on tämä ennätyksen myöntäjä, niin mä olettaisin, että aika normaalipituinen mies varmaan. Big Benin kokonen. Melkein, katsoo tästä. Okei, olipa taas hauska juttu. Niin jos vertaa vaikka siihen, niin aika samaa pituuttahan nää on. Terve, terve! Harvoin sitä saa chanssin vilkuttaa tällä hetkellä maailman pisimmälle miehelle, jonka te näette juurikin tässä parhaimmillaan näytöllä. Tallest man in the world. He is 251 centimeters tall, more than the ceiling height of an average apartment. By the way, Kuzin is the holder of another Guinness World Record as the person with the largest palms. They are 28.5 centimeters long. It's tiedättekö, koripallossa esimerkiksi voi olla hyötyä tavallaan siitä, että on iso käsi, että ainakin se on riittävän iso, että saa sen silleen, ne miten onko siitä niin paljon apua, mutta saisi silleen niin tietenkin kätevästi silleen pallon ympärille koko käden. Niin tää voisi tyyliin rutistaa sen koripallon joksikun pieneksi rusinaksi noilla käsillä, herra jestas. Siis kuinka pitkä sen tyyli etusormikin jo pelkästään on. Ja toi paksuus ja kaikki. Like many other people much taller than 2 meters, Curzon has suffered from a pituitary tumor since childhood. In 2010, the process of his uncontrollable growth was stopped. The man had surgery done with innovative gamma knife technology in the United States. Because of his height, Curzon never finished school, so he decided to dedicate his life to farming. He tries to find advantages in his height, for example, the fact that he can change the light bulb in the chandelier in a couple of seconds and help his mother with other tasks around the house. However, arvostan, arvostan. Tässä meillä on mies, joka pyrkii käyttämään pituuttansa hyödyksi niin paljon kuin vaan pystyy. Et esimerkiksi, hei, se voi vaihtaa aika helposti lampun. Ei tarvitse mitään tikapuita, ei todellakaan. Sinne vaan käsi ja no kyllä mäkin nyt tohon lampuilla. Mutta jos on vaikka jotain ylähyllyt pitää tätä tavaraa, niin
tuolla on pää siellä ylähyllyn korkeudella jo valmiiksikin. Ilmeisesti hän ei koulua käynyt loppuun pituudensa takia. Mä en nyt ole ihan varma, miten tämä suoraan estää sitä, mutta varmasti oli muitakin ongelmia, koska yleensä nämä juurikin kärsii jonkinnäköisistä erilaisista terveysongelmista tuosta pituudesta johtuen, mutta en tiedä, miten suoraan se pituus on, että liittyy kouluun, että voithan se silti istua siellä koulun penkillä tai makoilla ja lukea sitä oppikirjaa. No, oli miten oli, hän on maanviljelijä ja arvostan, että yrittää ajatella positiivisesti, että vaikka varmasti kärsiikin tuosta pituudesta paikkapaikan jonkin verran, niin yrittää silti palvella niin hyvin kuin pystyy. Mutta joo, nyt on aika pistää pillit pussiin. Tässä oli valtava kasa valtavia ihmisiä. Mikä oli sun mielestä kaikkein näistä mieleenpainuvin henkilö? Mulla itellä nimittäin jäi eniten mieleen tää kyseinen nainen ja varsinkin tää pyöräkuva, koska ihan oikeesti toi pyörä on niin mini ton rinnalla. Eihän se pysty polkeen tota käytännössä yhtään, kun polvetkin menee suuhun tossa vaiheessa. Joka tapauksessa, hei, tykkää ihmeessä tästä videosta, tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Se olisi kuitenkin ensi video siihen asti, se olisi moro.